Nyt kyllä Manniselle mestaruus varmasti maistuisi. Haavisto, Sihvonen ovat myös olleet erittäin hyvä tänä vuonna kamppailussa mukana. Nyt katsotaan, kenelle noista mitali laitetaan. Jännitys tiivistyy, jälleen tuo vihreä lipun omaava kaveri katsoo, että linja on kunnossa. Vihreä lippu nousee. Tämän jälkeen Monster Energy -neitokaiset näyttävät 15 sekunnin taulun. Tämän jälkeen 5 sekuntia ja sitten mennään. Päästetään nuo yhteydet tuhansia hevosvoimia tuossa linjalla olevat motocross-pyörät ensimmäiseen mutkaan. Ja toivotaan, että nyt mennään läpi, että ei käy mitään isompaa haaveria. Jokainen solu haluaa irti tuosta puomista. Onko se Manninen? 15 sekunnin taulu. Onko se Sihvonen? Onko se Haavisto? Onko se Sali? Päättäjänen, Vääntäjänen, Koskinen, Vaalalakka, Suominen. Kuka saa 5 sekuntia? Nyt se on mentävä! Ensimmäinen mutka! Ja siitä lähtee Manninen aukkoon! Hyvin, mutta sieltä ulkokartelta lähtee se erittäin hyvin tärkeä onko. Oi, oi, Manninen ottaa sen mitään ja silti kuuluu. Oi, mikä lähtee. Nyt mennään hienosti Mannisen johdolla. Uimaalla kyppyrille näin. Pyörä liikkuu ja kärkee. Haavisto siellä taitaa olla kakkospaikalla ja katsotaan kuka kolmannen vielä. Haavisto kakkonen. Rope Vääntäinen siinä kolmantena. Hienoa kamppailua. Kolmas paikassa tällä hetkellä. Vääntäinen on lähde. Lähtee sisälle. Sihvonen haluaa Vääntäisestä mahdollisimman nopeasti ohi, koska Manninen Haavisto karkaa. Tämä on tärkeä ohitus Piro Sihvoselle tällä hetkellä. Siinä Roope Vääntäinen tekee mahtavaa työtä edessä. Manninen, Haavisto, Vääntäinen, Sihvonen, Tuominen, Vanalakka, Pääkkönen, Raitala, Viik, Sistinen, siinä kympin kärki, kun tultiin ensimmäisellä kierroksella. Nyt on tiukkaa. Piro Sihvosen on päästävä nopeasti ohi, mikäli hänen mitalihaaveet ovat elossa. Jere Haavisto kakkosena, Aki Manninen johtaa. Nyt katsotaan, Sihvonen lähtee ulkokautta haastamaan tuota kolmas paikkaa. Ulkokautta sisälle, nyt tulee Sihvonen siihen uimaalla syppyrille. Tuosia pyörä liikkuu ja muu, se on siinä. Päästä edellä antautuu. Ja nyt, ladies and gentlemen, tämä herkku palaa meidän sisälle edessä. Haavisto, Sihvonen, Manninen. Sarri ja Suomen mestaruus kohdikkoa siinä. Nyt ajan tämä homma ratkaistaan ajamalla. Edellä kestään kaksi. Tosti tulee tämän kiinnostoon valmiuksia pitää jatkaa ja kaksi käännössä. Sihvosella on menohaluja. Haavisto tulee numero edellä Sihvosta koko ajan. Lähemmästi. Haavisto kakkosena ja tällä hetkellä motokuljettaja tiedossa mitä tuossa Sihvosella kulkee. Vaikka olisi erittäin tärkeä Suomen mestaruus kamppailu ajatellen. Sihvonen on tällä hetkellä SM kakkonen Haavistoon kolmantena, joten vain ainoastaan näiden veljesten välillä on ainoastaan 4 pistettä, joten Haavisto pitää olla Sihvonen edessä maalla, mikäli haluaa olla lähempänä hopea mitalia tai kultaa. Hyvää kamppailua siellä kilpailun sisällä. Manninen painaa, mekaanikot näyttävät Manniselle, että anna mennä, rytmi. Haavisto Sihvonen tulevat siihen uimaalla syppyrille oikein. Nyt mennään siitä hypätään Eerolla kahvepulla. Sillan alle ja Haavisto menee. Siellä näytetään Haavistolle, paikka poika. Vedetään. Ja Haavisto vetää. Sihvonen on laittanut. Itse on nyt aina, mitä tämä laittanut perään. Hän näkee, että Haavisto lähestyy. Selkä numero edellä Sihvosta koko ajan. Sihvonen tekee pieni kippaaksi tuolla takaa. Rytmi. Pysty suoralla ja hakee sitten tähän teknitelle opinelle. Keskiviä sisälle. Haavisto ulos. Sihvonen sisään. Näyttää jo KTM pyörän eturengasta. Siellä näyttää Honda-kuskiletta. Haavisto, sellainen homma, että kohta tulee noustaja. Nyt tulee Haavisto. Sihvonen hakee ulkolinjaa. Tulla siihen maalihyppyrille. Sihvonen yrittää sisään. Sihvonen sisään. Haavisto ulos. Tekeekö liikkeen? Siitä menee Viro Sihvonen kakkospaikalla. Annetaan aplodeja. Hienoa kamppailua. Mahtavaa. Sihvonella on kultamitalli silmäkulmassa. Nyt on Manninen. Mannisen päänahka on tarkka. Siellä selkeästi Sihvosen takaraivossa. Sihvoselle tärkeitä kierroksia. Nyt pitää näyttää Haavistolle, että tänään tässä.
niin ne tulee tästä kärjestä. Katsotaan, mistä tulee Siivonen. Siivonen tulee sieltä ja vaan sieltä tulee myös Haavisto, joten kolme kärki on edelleen sama. Vähätäinen mahtavaa kilpailua. Roope Vähätäinen neljäntenä tekee hienoa työtä. Nyt katsotaan, pystyykö Siivonen vastaamaan Antti Mannisen Suomen mestaruus haaveisiin. Manninen on repäisyttä tuollaisen. 60 metriä, 70 metriä eroa. Haavisto ei pysty vastaamaan tällä hetkellä Viro-Siivosen vauhtiin. Ja Siivonen paina kuin Raivo Härkä. Siivosella puoli sekuntia nopeampi kierrosaika kuin äsken tuolla Aki Mannisella kärkikuskella, joten Siivosen Miro, hän on ilmoittautunut voittokamppailuun mukaan. Vätäinen neljäs, Tuominen hienosti, Joni Tuominen viidentenä, Elias Vanalakka kuudes, Jaro Pääkkönen seitsemän, Jota Viin kahdeksan, Valtteri Koskinen, Mats Sarkama hienosti kymmenentenä. Kumppani. On se sitten kysyjällä 10 tai 16. Jokainen haluaa
tapahtua kaverinsa viimeisenä viikonloppuna. Näin se pitää olla. Kärjessä meillä on todella hieno kamppailu. Miro Siivonen hyppää muuten paljon pitemmälle Eerolla kahvipullan hyppyristä tuonne, kun mennään tuon sillan alle, niin hänellä on selkeästi siinä todella hyvä linja ja ottaa kyllä mannista koko ajan kiinni. Ja kun pistetty, sellainen ärsytetty härkä on tällä hetkellä Siivosen lempinimi, koska sellainen energia ja huulut on tuossa nuorissa mies tällä hetkellä päällä. Jälleen tulee näitä kierroksella ohitettuja. Panine tulee tässä maalihyppyrisenä alakertaan. Vielä 5-2 mutkaa ja maali lähtee Panine tekemään jälleen omaa kierrostaan. Selvittää tuo kierroksella ohitettuja. Katsokaa Siivosta. Katsokaa Virro Siivosta. Hän on koulutilassa. Hän ei tiedä mitään muuta kuin motokrossia. Näkee tuon radan ylös kuin unelma. Siivosella on takki päällä ja hän oli jälleen mannissa. Kierroksella Manninen Siivonen sama aika, joten ei ole ollut sekuntia kiinni, vaan Manninen on ilmeisesti tiedostanut tilanteen. Manninen taustajoukot on sanonut, että jos haluat Suomen mestaruuden voittaa, sinun pitää ajaa.
numero 23 tekee mahtavaa nousua ja niistä nyt pistetään siellä 8. No niin, nyt on sitten Manninen, kullasta tulee pahaa paikkaa, kierroksella on itettävä, miettii kummalta puolelta menee, meneekö sisältä ulkoilta molemmilla sama linja, siinä tuurraantuu aikaa, Manninen on siinä takana ja Simonen lähestyy koko ajan. Yeah.
Haaviston Jere on jäänyt jo sitten 24 sekuntia kärjestä. Hän on vahvasti kolmantena. Mitäs oikein muilla ole tällä hetkellä saumaa? Manninen vs. Sihvonen tämän päivän tämä osa kilpailukamppailu käydään. Manninen tulee sieltä uimaalla syttynyt. Sihvonen aivan kannoilla. Sihvonen on siinä aivan perässä. Nyt katsotaan näiden nuorten herrojen kumpi kaksi kestää. Joel Kolemaa lähtee haastaa Sihvosen. Etsinen! Joel Kolemaa meni Sihvoseen juunestaan. Sihvonen jäi pahasti tuonne pussiin. Missä on tiimimääräys? KTM-pyörillä molemmat. Ai että Kolemaa Joeli teki Sihvosen elämässä todella vaikeita, mutta kyllä siellä Sihvonen taisi päästä vielä nätisti ohi. Eli kyllä, hyvä. Jänniä hetkiä. Keksi hetken sisällä. Tästä sitten stadion hyppyrille alakerta Sihvonessa kannoillaan. Sihvonen kannoillaan. Kilpaveljet eivät löydä toisistaan eroa. Tästä mennään jälleen. 2 minuuttia erää jäljellä. Eli sellainen 3 kierrosta. Ladies and gentlemen. On tätä jännitysnäytelmää meidän silmien edessä. Nyt katsotaan. Riittääkö Sihvosen atakki? Mitä Sihvonen haluaa ilmoittautua mestaruuskamppailuun? Mannisen ohi on päästävä. Muuten tuo Mannisen johto kasvaa jo sitten 3 pisteellä lisää ja olisi 7 pistettä. Mikäli Sihvonen ohittaa, niin se on niin, että kaverit on 1 pisteen sisällä. Ja viimeinen erä ratkaisee sitten mestaruuden. Nyt katsotaan, mistä puusta Manninen on tehty. Mistä puusta Sihvonen on veistetty. Kumalataan Suomen mestaruutta, ei tässä luotassa vielä ole. Mikä niitä Suomen mestaruutta kumalataan vielä liikaa ole. Molemmat sen haluaa. Manninen tulee tästä Eerolla kahvipulasillan alle. Sihvonen katoillaan sillä KTM pyörällään. Nyt on Sihvonen atakki päällä takasuoralla, aivan Mannisen kannassa. Enää on 3 metriä eroa. Sihvonen otti Mannisen johtoaseman kiinni. Hyvät taiset ja herrat, onko 2 kierroksen tauu jo ylhäällä? Mieletön trilleri. Manninen hyppää nyt sinne stadion. Sihvonen tulee siitä. Elääkö sisään ulos? On jätä tuo Manninen vetää sisään. Sihvonen ulkokautta. 3 kierrosta on vielä jäljellä, se on lippuilla ylhäällä. Siellä mennään. Manninen katsoo jo taululla, missä on taulu? Pelastaako taulu Mannisen? Ei pelasta! 3 kierrosta mennään vielä ainakin. Ai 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 ai, tänne kelottamoon ei tuota takaosioa nää. Manninen vie Sihvonen aivan kannoilla. Sihvonen tietää, että hänellä on nyt hyvä paikka ilmoittautua mukaan Suomen mestaruuskamppailuun. 3 kierrosta vastaa maaliin. On tämä jännittävä. On tämä todella jännittävä. Haavisto tulee sieltä. Varmistelee itselleen Suomen mestaruusmitaleita vielä 3 parhaan joukkoon. Nuorelle Haavistolta on erittäin hyvä suoritus. Mutta nyt paikasta auringossa kamppailee Sihvonen Manninen. Nyt katsotaan, että tulee kausireita uimaalla syppyrille. Manninen johtaa edelleen. Sihvonen takana kierroksella ohitettua edessä. Manninen, Sihvonen panee pyörän lippuun. Sihvonen yrittää kaikkeensa. Manninen yrittää kaikkeensa. Mikä trilleri? Nyt se on tehtävä. Sihvosella tuolla takana on paljon parempi rytti. Katsotaan pystytkö Sihvonen haastamaan siellä taakalla jälleen Mannisen. Sihvonen siitä ja sitten hakee hyvää linjaa tuolla takana, jotta jälleen Mannista täysin kiinni. Paremmalla rytmillä tulee Sihvonen tuon takaosuuden. Täysin on Mannisen perässä. Ja nyt tuossa taulumia se valmiilla. Katsotaan kohta selostavasta, miltä se näyttää. 2 kierrosta on kohta enää matkaa maaliin. Sihvonen Manninen, sarja kärkikaveri. Sihvonen, Manninen tulee nyt. Manninen katsoo, että onko taulu pystyssä. Onko taulu? 2 kierrosta! Hyvä yö! Two hours to go! 2 kierrosta, Manninen kuittaa tämän ja katsoo. Kyllä minä 2 kierrosta pidän Sihvosen takana. Niin vaikka kynsin ja hampain, poika saa
syödä minut, jos haluat tulla ohi. Pystyykö Siivonen haukkaamaan Mannisen aamupalaksi? Jos se ohitus tulee, niin mä veikkaan, että se ei kaunis tule olemaan. Katsotaan, sieltä tulee, katsotaan nämä kaverukset. Me toista viime kertaa uimaalla kyskyrille. Manninen johtaa edelleen. Nyt mennään Eerolla kasvipuulla sillan alle. Toinen viime kerta. Siivonen lähtee jo siihen aivan hajulle. Lähtee hakemaan ulkoota. Lähtee hakemaan ulkoota. Manninen vetää sisälinjaa. Siellä on kolme kierroksella ohitettavaa edessä. Nyt Siivonen tämä bravuri paikka. Takasuoralla Siivonen on ollut paljon paremmalla rytmillä. Katsotaan mitä näyttää. Siivonen ottaa jälleen kiinni. Mannista koko ajan. Kilpakumppania siinä edessä. Manninen menee sisään, Siivonen menee vähän ulos ja hakee eri linjaa. Ei voi seurata, jos haluaa ohi. Manninen lähtee sisään. Mitä tekee Siivonen? Menee vielä sisäpää. Yrittää näyttää Manniselle, että kohta tulla. Manninen yrittää päästä kilpakumppanista ohi. Siivonen ulkokautta, Manninen sisään. Viimeiselle kierrokselle. Siivonen aivan perässä, aivan perä. Oi, oi, pieni virhe. Pieni virhe Siivosella. Iso kierros. Kerro vähän kisasta.
ihan uskomatonta kisaa Miron kanssa, että sain niinku puristaa ihan täysin. Mä tein tossa vielä tossa kauhean virheen, se pääsi ihan niinku kantaa kiinni. Ja kyllä sain niinku oikeesti todella tosissaan ajaa. Ei Miro, lopussa oli vielä todella, että se ei tullut ohi, mutta sain pidettyä. Muutama tilanne tuossa noin näytti siltä, että Miro haistoi siinä, että tää kuuluu mulle, mutta olkapäivälle ja oli siinä. Joo, just näin. Miro Sihvonen, päivän yksi nopeimmista miehistä, tarjosi mahtavan, fantastisen kilpailun. Annetaan raikuvan tapulla tänne, KTM Junior Academy kuljettu täällä. Miro Sihvonen, onneksi olkoon, miltä tuntuu? Kiitos, ihan hyvältä. Mitäs hehkuttelit tuossa noin, sä olit päivän nopein mies periaatteessa tuossa lähdössä, niin rupesko painaa jossain vaiheessa? No rupesi joo, mutta ei ihan vaan riittänyt kyyti. Mä katsoin, mä sanoin jossain vaiheessa, että jos se ohituspaikka tulee, niin se ei varmasti ole tulee olemaan kaunis, koska tapellaan Suomen mestaruudesta. Oliko missään vaiheessa mahdollista heittää KTM johonkin mutkaan ja toivoa, että pysytään kyydissä? No itse asiassa tuossa vikalkierroksella menin melkein ohi, niin kun oli tosi lähellä. Ihan rintarinna oltiin parissa mutkassa, mutta niin se vaan meni. Se oli hienoa, että siinä kaveria kunnioitetaan sen verran, eikä haluta mestaruuksia millään rumalla tavalla viedä, koska se on ikävää nukkua yötä yli, jossa kavereilla kaikki luut ja kaikki sekaisin. Onko se niin? No näinhän se on, että en mä kuitenkaan mitään likasteli halua. Nuori mies hyvällä asenteella. Miro, hei, meillä on tää herkkupala tässä vielä tarjolla. Nyt nopeasti laskettuna taitaa olla 7 pistettä eroa, niin Aki Manniselle, jos tulee vähän huono lähtö ja ongelmia, niin tässä vielä on ihan kaikki auki. No joo, siis pitää vaan voittaa ja toivoa parasta. Näin, annetaan vielä raikoja apua Miro Sihvoselle. Hieno kilpailu. Sitten täältä löytyy Mannisen Prossin Honda-kuljettaja. Mahtava lähtö kakkospaikalla. Varmistelee Suomen mestaruusmitaleita. Kolmonen päivä kolmannelta raikan tapoin Jere Haavisto. Jerkku, mitäs meidän selkä? Näyttikö se tosi eräs vähän huonolta? No, eikä siihen ihan hyvä lähtö. Ja koitin kyllä pysyä siinä kannassa, mutta ei vaan pystynyt omaan parhaaseen ajoon. Että se yritti kolmoseen ja hyvä niin kuin sillä. Sulla oli hyvä lähtö siinä, Sihvosen Miro tuli aika nopeasti, sit muutaman kerroksen jälkeen ohi. Mitä veikkaat toiseen lähtöön? Pystytkö haastaa tää kaksikko? No, saa nähdä. Tollanen ajo nyt vähintään, minkä äsken, niin olisi ihan hyvä. Tiedätkö, mitä mä voin sanoa sellaisen jutun, että Sihvosen Mirohan toivoo sulta vähän apuja tässä hommassa pestä tota jätkää Mannista. Eli se varmaan panee kaikki niin kuin, sanotaan niin kuin munat yhteen koriin, koska jos sä pystyt haastamaan Aki Mannista ja Sihvonen pystyy voittamaan, niin tähän menee aivan niin kuin homma sekaisin. Täytyy yrittää. No, Jere Haavisto, Sihvonen, parhaita kavereita tällä hetkellä tässä. Annetaan vielä tälle kolmikolle raikkoa tapua, niin hienoa kamppailua. Manninen, Sihvonen, Haavisto.